Joo, niin muromaantina me pelataan puhelinversiolla Minecraft. Eiku siis, mikä se olikaan, Minecraft Exploration serverillä. Ja luodaan tästä uusi maailma, sen nimeksi tulee. Ei ainakaan minun maailma. Laitetaan sen nimeksi Hittokolaki. Vaikka Jone. Ja aina päivä laitetaan sitten täältä, mihin me synnytään. Me voidaan valita eeppiset kaljat, jyrkännikat. Mihin me haluttaisiin mennä? No, pelaan. Ja sitten lähti meidän puhelinversio. Let's play. Kootaan maastoa. Valmis. Oi, sori kun tässä tilanne aluksi tämä mainos on hiljaa. Mitäs me voitais jakaa täällä? Mennään vaikka no ainakin tämä joo, me jossain vaiheessa tätä jatkamaan, kun tämä oli vain semmonen näytös, että näkyykö tämä hyvin, onko hyvä laatu, niin joo, koska mulla on niin vähän akkuakin ja mulla kuluu niin nopeasti akku. Joo, että me jatketaan sitten seuraavissa, joka on todennäköisesti tätä peliä. Joo, tai jotain muuta. Vlogikanavaa ei tule olemaan muuta kuin ehkä 6 vuoden päästä. Ei, vlogikanava tulee ehkä vlogikanava tulee ehkä 3 vuoden päästä. Siihen on vielä aikaa. Joo, mutta siis lopetetaan tämä tältä kertaa. Kiitos kun katsotte, muistakaa painaa tykkäysnappia.
Tästä muistakaa mistä joo. Niin. Tämä oli tässä. Nähdään ensi jaksossa. Moi moi!